Morjesta vaan kaikille. Nostin tämmösiä Kapin Max Mets -reppuja. Mä oon pitkään haaveillut tommoista matkustusreppua ja erilaisia reppumerkkejä etsinyt. Ja sitten mä löysin tuolta netistä tämmösiä Kapin Max -reppuja. Lähdetään kattoo, miltä nää näyttää. Näillä pitäisi pystyä maksimoitua se, mitä saa tuonne matkustamoon vietyä. Niin tässä nyt ensimmäinen on tämä isompi reppu. Tämä on 44 litranen. Ja mä oon yleensä reppumatkailija ollut ja mä tykkään näistä. Mä en oikein jaksa vetää niitä. En tykkää oikein vetää niitä vetokapiinilaukkuja. Niin mä ajattelin, että tää olisi niinku hyvä. Niin katsotaan, minkälainen tää oikein on. Tää on tämmönen kamoväritys. Ja yllättynyt oon tästä. Mä en tiedä mitä kangasta tää on. Onko tää jotain muovikangasta vai mitä, mutta suhteellisen hyvälaatuinen. Ja tähän pitäisi mahtua sitten se reilu 10 kiloa ainakin. Mutta miten tää nyt oikein aukeaa? Tosta tommoset klipsit, niillä voi varmaan sitten, jos tulee matkatavaroita vähän reilummin, niin sitten kiristää. Joo. Tämä on tämmönen neliön muotoinen ja tässä on kaksi tämmöstä erillistä osastoa. Tänne voi laittaa sitten pikkutavaroita, mitä lie. Tää nyt ei ole kauhean painava, että tää onko tää nyt alle 700 grammaa. Rammaa. Eli tämmösen saat ottaa mukaan Finnairin lomaa lennoille. Mutta sitten myös tilasin tähän mukaan tämmösen pikkusen 20 litrasen saman värisen laukun. Tän saa ilmaisiksi vietyä sitten tonne esimerkiksi Ryanairille tai Norvegian halpalentolennoille. Tää pitäisi mahtua justiin. Täytyy katsoa, vaikka mennään tuossa koittaa tämän videon jälkeen, että mahtuuko ne Ryanairin mittoihin. Mennään vaikka lentokentälle. En ole ihan varma, että jaksaako sinne mennä, mutta tää pieni on 20 litraa, aika pikkunen, mutta näillä pystyy niinku maksimoimaan just sen matkatavaroiden määrän, jos alkaa vie näihin halpalentoyhtiöihin. Ja näitä on yleensä ollut aika vaikea, just reput, kun ne on joko liian paksuja tai liian pitkiä. Tää pitäisi olla tää pienempi laukku, että tämän pystyy niinku työntää sinne matkustamossa istuimen alle. Taas tän voi laittaa sitten sinne ylähyllylle. Niin näillä pystyy sitten maksimoimaan sen matkatavaroiden määrä. Ison mitathan on 55 x 40 x 20 senttimetriä. Ja tän hinta oli joku noin 70 euroa. Minä ainakin ihan tyytyväinen tähän ostokseen. Pienempihän tämä 20 litrainen on 20 kertaa 25 kertaa 40 senttiä. Ja tämä on tosi kevyt, ei paina kuin alle 500 grammaa. Mutta katsotaan, jos lähdetään tuonne lentoasemalle testaamaan, että meneekö näin sinne Ryanairin mittoihin. Ja jos tykkäsitte videosta, niin tilatkaa kanava ja nostakaa peukku pystyyn. Ei muuta kuin moi moi!